Moi taas. Sitten on muutama päivä, kun mä viimeksi jutellut kameran kanssa, niin kun näin tässä rauhallisessa tilassa. Ja alkaa niin kun vedellä viimeisiä. Kohta olisi niin kun viikko kuvattu. Ja on tapahtunut vaikka mitä. Saatiin avajaiset purkkiin, otettiin tuottajien promokuvat. Itse asiassa Yle Folkin hakemusaika päättyi jo, ja nyt sitten jännityksellä odotetaan, että kuinka käy, miten meidän projektillemme käy. Mulla on vain jostain syystä, mulla on ihan mielettömän hyvät fiilikset tästä. Jotenkin mä tiedän, okei, jos ne ei lähde mukaan, me toteutetaan tää sit jollain toisella tapaa, mutta en mä oikeastaan näe mitään syytä, että miksi ne ei lähtis mukaan. Ja minusta tuntuu, että tästä kesästä tulee olemaan aika hulppea. Me kierretään monta tapahtumaa ja festaria ja töitä riittää muutenkin ja nyt tosiaan starttasin vasta oman yrityksen tai toiminimen ja sitä yritän kovasti saada eteenpäin. Tarkoituksena on järjestää näyttelyä nyt sitten loppuvuodesta ja saada vähän omia tuotteita myös myyntiin nettiin ja muuta, että sitä pitää miettiä. Sitten on muutama ajatus semmoisesta live-klubista, minkä haluaisi tuottaa. Ja ei ne ideat lopu ikinä kesken. Toi ainakin tuntuu silleen, että ei lopu kesken ja se on ehkä ihan hyvä vaan. Muuten kävisi aika tosi tylsäksi. En osaa ehkä jopa sanoin kuvailla, että mitkä fiilikset nyt oikeasti on sellainen niin kuin jännittynyt, mutta innokas. Sanotaan näin. Jännittynyt, mutta innokas. Sitä. En malta odottaa tulevia projekteja ja ylipäätänsä tulevaa, että mitähän tapahtuu kesän jälkeen. Et koskaan tiedä, missä on. Onko mä Helsingissä vielä? Kyllä mä ajattelin, että mä jäisin Helsinkiin vähäksi aikaa, mutta en tiedä. Mitäs tuottajat mä vieäkin sen ulkomaille? Se olisi siisti itse asiassa. Tuottajat goes around the world. Ja, joo. Okei, nyt lähtee ideat taas vähän hanskasta, mutta kyllä mä siinä ainakin tähtään. En mä pienesti unelmoita pieniä ideoita saakkaan. Miksi mä tyytyisin pelkkään nettisarjaan, kun mä voin saada koko maailmanlaajuisen tuotannon. Näin ensikertalaiseksi. Se on aika hyvä. Hyvä, että sais edes ton nettisarjan. Oi, mitähän se Johanna kestää minua. Johanna on ollut kyllä ihan mahtava tyyppi niin kuin tehdä tätä projektia. Ja tietenkään ilman sitä, että tätä projektia ei olisi. En mä olisi yksin tätä tehnyt ikinä. Ja me ollaan siis siitä asti, kun me ollaan tavattu Johannan kanssa. Mä voin kertoa teille tämän tarinan, koska mistä on hyvä tarina. Me ollaan tavattu siis Johannan kanssa Johannan musiikkivideon kuvauksissa. Se oli Johannan ensimmäinen musavideo ja se oli mun ensimmäinen kerta, kun mä kuvaan niin kun videota. Mä olin siinä vaiheessa ottaa jotain stillejä, en mitenkään niin kun vakavasti. Ja sitten se läksi jostain Facebook-päivityksestä, mistä mä tykkäsin. Ja sitten seuraavana päivänä mä olinkin sitten Johannan isän kämpillä. Ja videoklippi alkaa niin, että Johanna menee vaatteet päällä ammeeseen ja niin kun on siellä veden alla ja mä kuvaan sitä ja mä muistan, että mä varmaan hetken miettinyt, että mihin hittoa mä oon ryhtynyt, että mä vietän seuraavat 4 päivää tämän ihmisen kuvaten, kun se niin kun on tuolla ammeessa veden alla. Me kirjoitettiin vielä huulipunan kaatia niihin laattoihin, että saamaton ja sitten heiteltiin tavaroita ja kaikkea. Tän on pakko itse asiassa katsoa, löytyy YouTubesta. Ottilia bändi ja Saamaton. Onkohan siis Ottilia ollut vielä silloin? No anyway, Johanna van Hertsen ja Saamaton on tämän kappaleen nimi. Ja siis siitä oikeasti lähti mun ja Johanna ystävyys. Ja sitten asti kun me ollaan tunnettu toisin, me ollaan aina tehty niinku projekteja yhdessä. Että siis me oltiin samaan aikaan samassa ravintola kautta baarissa duunissa ja sitten se sama yritys avasi toisen kahvilabaarin vanhan junanvaunu ja siellä me siis maalaamisesta myöten pyöritettiin koko paikkaa ja
ostettiin kaikki lusikat ja kaikki, kierrättiin kirppareita, mistä saatiin makeita kuvia ja sisustettiin. Ja me oli tosi isot suunnitelmat sille paikalle järjestää tapahtumia ja muita. Mutta taisi olla silloin, kun mä sit muutin Ausseihin. Joo. Tuntuu, että siitäkin on ikuisuus, kun on sinne lähtenyt. Mut silloin niinku Johanna just sanoi tuossa yksi päivä mulle, että olipa hirveä niinku tunne, että tietää, että toinen lähtee eikä ollenkaan tiedä, koska toinen palaa takaisin. Ja se on ollut mulle itselleni niinku tosi siisti juttu, mutta totta kai se on ollut myös sellainen, että minähän tämä elämä vie. Tuunkohan mä viikon päästä takas kotiin maitojunalla vai minne mä päädyn. Ja nyt muutama vuosi myöhemmin mä oon tässä ja me tehdään Johannan kanssa taas jotain projektia. Aika huikeeta. Tuli mieleen, että minkälaista tuottajan arki on. Se niin kuin kuulostaa tietysti tapahtumatuottajan tai festarin tuottajan, vaikka elämä ja työ voi kuulostaa tosi niin kuin hohdokkaalta. Sellainen, että oi siistiä, sä pääset vaan keikoille ja fiilistelee musiikkia ja höpöttää ja tapaa ihmisiä ja muita, mutta se on niin kuin ehkä yksi maailman stressaavin työ. Sulle käytännössä työaikoja, sulla on puhelin koko ajan mukana, missä niin kuin sun on pakko vastata vaikka keskelyötä puheluun. Jos joku kuljetus on myöhässä tai ihan mitä vaan, niin sä oot tavallaan koko ajan töissä. Ja mun piti itse pitää pari päivää vapaata tässä alkuviikosta, mutta se ei jotenkin onnistu, kun on samassa kaupungissa, missä kaikki työ on. Tai on niin, tiedätkö, läsnä puhelin tai tietokonetta ja ihmisiä, kenen kanssa tekee töitä. Et itse vaatii ehkä semmoisen enemmänkin niin kuin täysin poistumisen ja täysin irtioton. Sitten jos mä jossain toisessa maassa, että mulla ei ole nettiyhteyttä tai mitään, niin sit mä vasta osaan relata kunnolla. Mut mun pitää harjoitella kyllä tätä kotonakin relaamista, että ei sitä voi aina vaan tehdä töitä 24/7. Mutta ehkä mä pääsen kesän jälkeen sitten jonnekin lomalle rentoutumaan. Ois kiva. Mä olin saanut kysymyksen, että mitä hurjaa tai villiä tai jotain vastaavaa mä teen, jos me saadaan tämä rahoitus. Ja en tiedä. Siis mitä hurjaa mä en tekis ehkä. Eli tavallaan, sit jos me saadaan tää rahoitus, niin mä lupaan, että tää on nyt sit julkinen lupaus. Jos me saadaan rahoitus, niin sitten saatte antaa mulle ja Johannalle myös. Saatte antaa molemmille omat tehtävät tai sit yhteisen tehtävän, mikä on joku hurja teko. Joo, sit tulee hyvä. Sori Johanna, että mä vedin sinut tähän mukaan, mutta Mutta ei mä voi yksin sooloilla. Me ollaan tiimi. Me jaetaan kaikki ja joo. Mut eli joo. Pistäkäähän sitten kuule kommenttia ja keksikää meille joku hurja tehtävä. Mä en tiedä oikeesti, olikohan tää ihan järkevä lupaus, mutta se jää nähtäväksi. Sen mä voin lupaa, että hurja reissui meille tulee, niin kuin, tulee olemaan ja varmasti monta asiaa menee pieleen. Kyllä, ollaan myöhässä jostain tai rengas menee puhki tai akku loppuu tai unohtu muistikortti kotiin tai parasta ja pitää linssin suojusta kameraneissa kun kuvaa. Se on ollut, se vielä tapahtuu aika usein. Se oli oleellinen asia, niin sit se jää vaan vähän niin kuin ehkä huomioimatta. Tässä pätkässä mä jaan teille vähän meidän R Collection uuden myymällä avajaisten tunnelmia, minkä eteen me ollaan siis päästy duunia nyt tosi paljon niin kuin viimeisen kuukauden aikana ja ennenkin sitä. Mutta mä oon todella tyytyväinen, aivan huippuilta, ihania ihmisiä, huippu niin kuin DJ:t, artistit, siis sairaan hyvä meno. Kaikki toimi, tekniikka toimi. Ei mennyt mitään erikoista rikki muistaakseni. Ja joo, ei tullut valituksia mistään. Saatiin hyvä myynti viikonlopulle. Ja entäs onnistuimme. Ihan
parasta. Vaikka tuli monta kertaa ennen sitä avajaispäivänäkin tuli ihan semmoinen, että hyvän aikaa, että miten tämä tulee ikinä tapahtumaan tai muuta, mutta sitten on vaan niin hyvä tiimi. Niin hyviä ihmisiä, kenen kanssa tekee tuota työtä ja porukalla sen saa aikaiseksi. Se tiimi, minkä sä kasaat sun ympärille, ne ihmiset, kenen kanssa pystyt tekemään töitä ja ne tekee samalla moraalilla kuin sä. Ja tavallaan se, että sä yhdistät sun eri taitoja ja sulla on heikkoudet ja sulla on niin kuin hyvät puolet jokaisella ihmisellä, niin sit sillä toisella voi olla just ne vastakohtaiset. Eli sitten te täydennätte toisiaan ne, minkä jälkeen se lopputulos on paras. Eli älkää ikinä, niin kuin, älkää olko liian itsekkäitä missään nimessä, koska mikään ei tapahdu täydellisesti. Niin kuin ainakaan mun mielestä. Jotkut on ehkä sitten sellaisia, että jos he itse tee, niin sit se ei ole ollenkaan hyvä. Mutta mä oon itse ainakin semmonen, että mä itse pistän parastani, mutta en mä pysty yksin kaikkeen. Ja sitten, että sit pystytään porukalla ideoimaan ja luoda jotain aivan muuta, mitä ei ikinä itselleen yksin tullut mieleen. Et todellakin se tiimin tärkeys on ihan siis korvaamatonta. Mä postaan vielä yhden päiväkirjan, yhden videon. En ole ihan vielä päättänyt, että mistä aiheesta. Mulla on idea, mutta se jää nähtäväksi. Mä postaan sen kuitenkin ihan näillä näppäimillä viimeistään ensi viikolla. Jos tulee mitään kysymyksiä, niin pistäkää viestiä. Tuotteet Facebookiin, te voitte laittaa paljon kommentteja, tai jos teillä on mitään tapahtumaa, tai tiedätte jonkun, joka tuottaa tapahtuman, tai on hyvä niin kuin sellainen tuottajapersona, ketä kannattaisi seurata, tai keltä voisi oppia lisää, niin pistäkää meille vinkkejä, koska me halutaan kuvaa mahdollisimman paljon matskua, ja tähän niin kuin reissuun mahtuu monta eri tapahtumaa ja ihmistä ja aihetta ja kommellusta ja onnistumisia ja itkeä ja verta ja hikeä ja mitä kaikkea niitä on. Näihin puheisiin menkääs fiilaamaan meidän avajaisia. Nuoret on kaivannut esille vanhaa ja muidenkin tuotteita. Menee jo. Okei, okay, howdy jo. How, Kalevan kadun. Risteyksessä jotain. Liikkeen edessä, tultiin nauttimaan auringosta. Veli-Matti Muurin palas Suomeen. Hello! Yksi hyvä ystävä Kotkan ajoilta ja avajaiset käynnissä. Mä varastin yes. Veli-Matin hatun ja hieno hattu. Eiks se on se siellä. Hieno olla Suomessa. Hieno olla avajaisessa. Eikö se ole hyvä meininki? Hyvä DJ. Hyvä DJ. DJ on muuten hyvä. Eli jammaili. Jammailtiin. No. Hyvä. Ei olisi uskonut. Ei enää. Jos sinua ei. Ja siis tosiaan kello on nyt 7 tasan. Ja ovet auki. Ja se tämmönen julkisesti. Ja Yle voi huolia tämä video vielä joskus. Ovet on nyt auki. DJ käy nyt soittamaan. Meillä on ihana DJ Alesi täällä. Okei. Okay. Kuulet aika niin kuin pro-videokuvaa. Jei! Mikä tässä täällä on? Sä et välty täältä, vaikka sä haluat olla vapaalla. Sun sanat osui minua vasti. Säpä se tulee nyt tuottaa videota. Tässä on mun ihana ystävä Niikka, mun ei varmaan kannata kertoa tätä ennen kuin saadaan palautteen, että minkälainen ilta on ollut? Ihan perseestä, mennään kotiin. No ei! Okei, okay, eikä. Aivan ihana. Aivan niinku lämminhenkiset juhlat. Ihanaa. Ihanaa. Kiva on tullut sisällä sen verran. No, mikä fiilis? Sika hyvä ilta. Aika lailla purkissa vielä siivoamiset ja aamulla muuten lisää siivoamista. No, se oli ihan sairaan hauskaa. Kyllä.